Okei. Sitten tämmönen itselle vähän uusi systeemi. Uittotestit on tehty, mutta kalojen kanssa ei ole vielä mitään kokemusta, mutta ui käytännössä tosi hyvin, melkein minkälaisessa virras vaan. Eli Eumeri smallia mustaa sisäputkeen ja Ln punainen koukunpirikeputki, ulkoputki. Siinä on leikattu pää siitä langalla kiinni, liimaa siihen ensin ja siitä lähdetään tekemään sitten. Kiinnitetään kohtuu lujaa siihen alkuun, lanka poikki. Suottakierroksia ei uhrat, siihen tulee vielä niin paljon tavaraa, mutta sitten tehdään pyrstö punaista bakteilia. Hiukan muotoillaan nippuun ja siihen päälle kiinni. Eli tästä tulee nyt siihen jo koukunpirikeputkeenkin niitä kierroksia. Se on liima alla, niin toi bukteile ei tosta nyt kyllä sit niinku lähde kuin rälläkällä irti toi pyrstö. Siihen punasta kierrettyy fläsää. Ja ei tarvitse periaatteessa kuin parilla kierroksella ensikin varovasti näitä käsitellään, ettei liikuteta pyrstöä ja siitä irti ja sitten kiinnitetään pysyvästi. Taas tulee lisää kierroksia sinne koukun piti putkeen. Otetaan tästä punaista laserduppia. Dupataan sinne perään patti. Liian iso, siitä ei nyt käytännössä kovin helpolla voi tehdä. Eli ihan reilu patti sinne perään. Sitten saadaan kimalletta runkoon ja perhoon. Harjataan se auki yläpuolelta oikein reilusta. Noin. Sitten siihen tulee punaista kettua. Tämän duppingin kasan tärkein tehtävä on pitää tämä kettunippu ylhäällä. Kettunippu tulee vähän pidempänä kuin pyrstö. Ei paljon. Siihen kierroksiin ylimääräisesti pois. Sitten nämä, mitä jäi pyrstön kimalteista, niin sieltä saadaan jämistä vielä tähänkin väliin. Ja kolme kappalet noita kierrettyä punaista pläsää ja siihen keskelle näpätään kiinni pari kiekkaa. Ja jämät pois, vielä jäi seuraavaankin perhoon. Sitten otetaan tämä sama punaista duppingia, laserduppia ja dupataan toinen patti tuohon ja tehdään perholle punaista runkoa koko ajan tuolta alapuolella muodostuu. Ja tästä pitäisi nyt saada hiukan paksumpi kuin toi ensimmäinen nivaska. Noin. Siihen loput. Sitten valkoisen langalla mennään vielä vähän päältä ja nypätään ne tonne runkoon kiinni kunnolla. Sitten harjataan auki päällipuoli oikein reilusti. Kyljet ja alapuoli yhtäläin kunnolla auki. Noin. Sitten meillä on punaista kanaa. Siihen näpätään siihen alushäkillä siitä kanasta. Ja tyvi pois ja sinne. Eikä tää nyt voi käyttää mitä tahansa muutakin. Mut pääasia on, että tää häkilä, tän tulee kaksi muutakin häkilää vielä on, että on lyhin ja oikeastaan kohtuu jäykkä. Tai jäykkä noihin seuraaviin, ei kanakaan mitään jäykkää olisi. Mutta jäykempää kuin seuraavat kaksi häkilää periaatteessa. Ja pakotetaan vielä kärjet taakse ja siihen kiinni. Ja tässä vaiheessa voi myöskin vähän tää häkilää harjaa auki, että jos se nyt
lankakierrosta alle jää joku kärki niin lenkille, niin ne aukeaa sitten sieltä. Sitten on toinen nippu, punaista kettua. Oikeastaan nyt ei tarvi enää pidentää tota siipeä. Siihen kunnolla kiinni. Jämät pois. Tuosta punertaa vaan Angel Hairia, siellä on vähän sekoitusta, siellä on vähän kultaista ja violettia ja kaiken näköisiä. Mä pätään siihen Angel Hairi. Kun se tuplataan, niin tää tuplaus niin levitetään hyvin tonne niin kuin molempiin ylänurkkiin. Ei ole pelkästään kimalteet siinä keskellä päällä. Eri mittaa leikkaus. Kannattaa ehkä tässä tekovaiheessa hiukan kastella, kuolata noita Angel Hairin neistä hypis siitä silmille. Sitten on punaista kukkoa ja tää on nyt selkeästi pidempää, mitä toi pidempi siika, siis mitä oli kana. Ja nää tyvistä kiinni, niin noin. Tän kiertyy ensin pehmeät tyvisiikaset. Sitten otetaan pari kiekkaa noin vähän jäykempiä, mutta tää on tosi pehmeästä kukosta otettu toi sulka. Siihen kiinnitys ja kärsä pois. Noin. Sitten tarhattuu viidakko kukkoa poskiksi molemmille kyljille. Silmät sinne puolelle toinen ja tonne toinen ja noin. Ja sit tyvet vielä tuplataan, niin lukittuu sinne pysyvästi. Noin. Jämät pois. Hep. Sitten on tämmöstä nyt punksion väristä soft hacklee, tosi pehmeätä, niin se tyvestään kiinni. Noin, taitetaan, leikataan pois. Tää on niin pehmeä tavara, että nyt tarvii häkillä pihdit. Sitten pitäisi se pari kolme kierrosta saada. Kolme olisi hyvä, jos irtois. Ei pysy. Uudelleen kiinnitys. Se on niin jäykkä toi ruodin tota alku, että mut haluun noin nimenomaan noin pehmeät sinne mukaan, niin se on vähän pakko sitä paksua sinne laittaa tonne alle. Siinä on toinen ja siinä on kolmas. Siinä jäi nyt noita lenkille tonne edellisten kiekkojen alle, niin ne saa täältä ottaa vähän harjaa ja varovasti rapsia, niin lenkille jääneet siikaset sieltä kyllä sit hyppää mukaan peliin. Silmä vähän poskellaan. Hiukan väännetään väkisestä, niin kyllä sieltä takaisin hyppää ja ei muuta kuin siihen vähän lankaa eteen ja toi on nyt kyllä jotenkin keturallaan tuo. Me saadaan sieltä. No sen verran luistaa vielä langan alla. No nyt rupeaa olemaan kuoli. Ja kuolataan ennen kuin lähdetään liimaamaan. Tuon tyven voi tietty katkoa sieltä pois, niin siihen vie pari kiekkaa, kaikki siikaset taakse. Niin kuolataan toi kunnolla pehmeät häkilät, et kun lähdetään liiman kanssa luttaan, ettei liimata niitä kaikkiin. Siihen vähän liimaa. Lanka poikki. Kaivetaan musta lanka. Saman tein siellä on liima vielä märkää, niin tää tarraa siihen tosi
tosi iisistä, ei tarvi montaakaan kierros, niin kyllä kiioi. Ja sit muotoillaan siihen musta pää. Lakankin kanssa tietysti valkoista lankaa ja mustaa lakkaa, mikä jottee. Mistä pääsee vaan vähemmällä näin. Ja liimaa lisää. Pyöräytään siihen. Jos on hirveästi liimaa, niin se voi näppää sormella pois. Lanka poikki. Ja lankan pää painetaan vielä saksien kärjellä. Sitten nips. Ylimääräiset pois. Kaivetaan koltti. Reijän avaus. Sitten siihen kertapari lakkaa ihan maan mukaan. Ei tarvitse tietysti kalastusperhoa lakat kertaakaan, mutta on se viksumman näköinen. Ja vielä loppuharjaus sinne, jos siellä jotain epämääräisiä takkuja on. Noin. Eli siinä on tommonen punertava. Sitten näitä on kaikki tikkurilla värikartan värit, eli siellä löytyy oliivia. Sitten on ihan rusehtavaa, ruskeet. Banaanimalli, eli keltainen. Ainoa väri, mitä tarvitaan, eli oranssi. Ja sitten olisi vielä tommonen harmaa. Harmaa. Vielä kun mustan tekee, niin eipä sitä sitten tällä kaudella paljon enempää tarvikaan. Kiitos.